Menneen ajan cowboyt vastaa monsterit ja toisensa. Mitä me siitä saadaan? Hunt Showdown. Tää peli oli semmonen peli, mitä mä oon seurannut aika pitkään jo. Koskahan tää julkistettiin, mä en edes muista enää, mutta tota... Oh no. Seurannut tätä jonkin verran, mutta mä en oo pelannut tätä. Nyt mä päätin myös pelaa tätä. Tässä on siis ideana se, että sut ja muita pelaajia tiputetaan mappiin, joka on periaatteessa täysin avoin. Ja teidän pitää löytää on. Teidän pitää löytää vihjeiden avulla semmonen monsteri, joka pitää sitten hoidella. Ja siltä monsterilta saa semmosia toukeneita, joita voi sitten vaihtaa, taikka ei vaihtaa, viedä täältä pois ja niistä saa sitten rahaa. Mä mielelläni nyt vähän välttäisin näitä. Onkohan tästä mennä? Onkohan tää ansa? No. Noi on vähän ärsyttäviä noi niin sanotut. En mä tiedä mitä noi on, mutta ne on tommosia, jotka myrkyttää. Tossa on tommosia sieltityyppejä. Tossa on tommonen yksi sieltityyppi. Toikin on aika ärsyttävä. Tapettava. Pääsinkö mä livahtaa sen? Tää ei oo kauhean hyvä juttu. Noiden variksien lähellä kannattaa olla myös tarkkana, koska jos sä juokset siitä, niin ne lähtee lentoon, se kuuluu aika pitkälle ja muut pelaajat voi tota saada sun sijainnista siinä vaiheessa vähän vinkkiä. Eli tässä tosiaan voi, tää on PvP kautta PvE peli. Eli tässä mapissa on muita pelaajia ja niitä muita pelaajia voi ammuskella. Ne on tämmösiä samanlaisia hunttereita kuin sinäkin. Ja tota noin. No, nyt mä itse asiassa kuulin joku ampu tuolla. Mistä mä pääsisin? Sekään tonne. Ei. Täällä pitäisi olla mun ensimmäinen vihje. Se on itse asiassa just tossa. Tää on aika creepin näköinen peli. Ja uskokaa tai älkää, niin mä en oo kauhupelien fani. Mutta miksi mä saat tota? Ai kyllä niin, mutta tää olla varmaan. No, ei sitten. Oh no, come on. Nyt mä otin vähän turhaa damakea. Mä en olisi halunnut ottaa ollenkaan, mutta ei se mitään. Nyt me saatiin ensimmäinen vihje. Ja aina kun tommosen vihjeen löytää, niin toi mappi periaatteessa päivittyy. Voin näyttää teille mappia. Eli
se tavallaan pois lukee nyt tän alueen. Eli se päämonsteri, mitä me etsitään, on jossain tässä vaaleella alueella. Ja mä voin käyttää tämmöstä kykyä, millä mä voin katsoa, missä mun seuraavat vihjeet on. Ne näkyy tommosena sinisenä. Toi olisi ehkä lähimpänä. En tiedä. Mä tästä. Tosiaan mä en oo siis itse mikään kauhupelien ystävä. Mutta tää ei... loppupeleissä tunnu niin pelottavalta peliltä kuitenkaan. Mikä on aika jännä kyllä, koska tää vaikuttaa aika kuumottelevalta peliltä. Onkohan tää ihan... ihan tota... oh, ei mennä siitä. Siinä oli shotgun ammoa, mutta me ei nyt tarvita ammoa. Mennään tonne päin seuraavaan. Oh no. Okei. Ei meillä mitään hätää ole. Mä en ole kuullut hetkeen laukauksia, joten... hetkone. Joo, just kuulin, kun ehdin pääsin sanomasta. Pitäisikö mä mennä sinne suuntaan? Mulla on shotgun ja pistooli. Tässä on aika vähän ammoa toisaalta. Tässä olisi kyllä hyvin vihjeitä. No. Et sä meitä huomannut, että. Tuleeks tänne vai ei? Nää hunterit on semmosia... kyllähän se tulee. Älä nyt tuu tänne ollenkaan. Nää hunterit on semmosia, mitä sä voit rekruittaa. Näitä on erilaisia. Niillä voi olla vähän erilaisia kykyjä. Mutta tota noin... sä kuitenkin pystyt määrittelemään aika hyvin sen klassin tavallaan tälle. Että otaks sä haulikon vai jonkun Winchesterin tai mitä ikinä. Ja sitten ei ole minkälaisen pistoolin ja otaks sä jotain hiilikamaa ja puukkoja ja taskulamppuja ja sun muita. Ne pystyy aika hyvin määrittelemään loppupeleissä. Ja tota noin. Oh man. No, meni jo. Tossa olisi meille vihje. Vähän ukkostaa näköjään. Oho, eikö tää ole renderöinyt tätä? Vähän näköjään mukaan. Nois. Mä katsoin, että onks toi pelaaja. Uskallaks mä... mä en oo ihan varma, mikä tää mestaa. Mä en edes tiennyt, että täällä on tämmönen... underground-tunneli. Mutta mä vittin mennä nyt tän... noni, nyt se renderoi tonkin. Päästääks mä tästä päästä? Oh no. Ton kanssa mä en halua olla missään tekemisessä, koska mä joudun käyttää luoteen siihen. Mä en tiedä, onks toi... onks toi yksi vihje täällä kirkon sisään? Näyttäis olevan. Katsotaan pääsisikö täältä sisään jostakin. Toi näyttää aika pahalta mestalta. Täältähän pääsee sisään. Oh yeah.
Täytyy myös osittain toivoa, että me ei nyt vahingossa törmätä siihen isoon monsteriin. Yhtäkkiä täällä. Missä toi on toi? Miks mä olin aluks nä... Ai se on tossa. Se vaan näki tosta läpi. Joku onkin siellä löytänyt putsa. Okei, näitä olikin vähän enemmän. Hämmäyts. Joku onkin löytänyt jo putserin, nyt me voidaan mennä hunttaan niitä. Katotaas mapista, missä ne on. Tuolla. Ei edes kauhean kaukana tästä vestiin. Rose Van. Ja tuliks mä ihan liian ylös? Tuli varmaan. Joo, ei mun tänne pitänyt tulla. Eiks mä tästä päässyt jo pois? Joo. Eli vestiin pitäis lähteä. Oh, come on, dude. Oh, okei. Okay. Täytyy muistaa, että jos näkee lasia maassa, niin ei saa astua päälle. Lähetään suuntaan sinne vestiin, jos me vaikka löydettäis ne... Se on nyt 40% on toistaiseksi toi. Meidän on pakko kerää toi meidän melee. Melee-baari täyteen. Muuten tästä ei tuu mitään. Oh. Jotain variksia taas. Jos tossa on koiria, niin nekin alkaa räksyttää. Se on monesti kanssa aika selkeä merkki siitä, että missä päin sä oot. Se on tosiaan näkyy tommosena nyt, kun siellä on joku jo löytänyt sen. Voitetaan taas kerätä sinne. Tää on vaan paha, kun tässä voi tulla matkan varrella, ties mitä kaikkea. Se on loppupeleissä aika lähellä itse asiassa. Jep. Tässä jossain. Oh shit. Mun pitäis nähdä ne... Okei, mä veikkaan, että ne lähtee tonne Southiin. Hmm.
Nyt ne on liikkeä. Missä nää on näin? Mä näin sitten jossain tuo tunne. Onks tuo joku tunneli tai joku? Tuntuu, että täältä pääsee johonkin tunneliin. Me saatiin se. Nyt lähdetään sauttiin päin. Ei vissiin näkynyt ihan välittömässä läheisyydessä ketään. Pyssy ladattu. Kyllä niitä vissiin täällä silti on. Okei, saat vesti. Nyt on muuten tiukat paikat. No, ne on tuo aitojen sisällä, saa ollakin siellä. Miks musta tuntuu, että tuolta on kyllä tulossa joku? Tässä on kärry. Nyt meidän pitää vaan extractaa täältä, niin mä saan jonkinnäköisen palkin. Yhdeksän, kahdeksan, seitsemän, kuusi, viis, neljä. Let's go! Nice. You live to die another day. Bujagasha. Eli nyt me saatiin, ne on varma sanotaanko niitä toukeneiksi. Ja me saadaan aika
Katsotaan noin, niin pitäis saada ihan hyviä expaa ja kaikkea. Sitten saa myös rahaa, ja jos sun karakteri kuolee, niin se rekruittaaminen maksaa aina, eli uuden hunterin rekruittaaminen. Eli tässä tosiaan tässä pelissä ei kannata kuolla. Tää on ihan hullu eeppistä musaa. Joo, XP:tä tuli aika hyvin. Melkein 10 levyä. Bloodline rankkikin on jo pian 3. Se oli nätti runi. Ei vaan nähty tota isoa monsteria, mutta ei se mitään. Ei se mitään. Saatiin silti sieltä se kontrakti täytettyä. Kyllä. Eli tässä on tää mun hunteri. Mä pystyn levelappaamaan tätä. Ja täällä on sitten eri aseita, mitä mä voin ostaa. Storeen aukee sitä mukaan, kun tulee ränkkiä. Niin kuin näette. Ja mitä pidempään pysyy yhdellä hunterilla hengissä, niin sen parempi. Periaatteella. Mutta se oli Hunt Showdown. Tää on tosiaan semmonen peli, joka on tullut jo jonkin aikaa sitten. Sitten mä ostinkin tän itse asiassa jo jonkin aikaa sitten, mutta ei oo tullut paljon pelattua. Mut nyt kyllä on vähän innostunut, koska tässä on mukava kuumotus tässä pelissä. Ja vaikka mä en tosiaan niitä tykkää kauhupeleistä, niin tää ei niinku sinänsä pelota mua. Tässä on mukavaa semmoista pientä kutitusta, mutta ei mitään. Toivottavasti nautitte. Tää ei nyt ehkä ollut mikään täysin informatiivinen video tästä pelistä. Joitakin asioita mä kerroin joo, mutta tässä on kyllä paljon muutakin kaikkea. Ei mitään, nähdään seuraavan parissa. Meikäläisen puolesta oikein mahtavaa päivänjatkoa. Se on morjesta, moi!